Eli mä oon Kiuru Tamminen ja mulla on sulle 4 kysymystä. Eli ensimmäinen kysymys, saako sä itse päättää niinku vaatteet, mitä sä laitat lähetykseen? Joo, kyllä mä itse päätän, mutta meillä on, ja suuri osa on ikään kuin omia vaatteita. Osa on talon vaatteita, talon omaisuutta, ja meillä on sitten semmoinen stylisti, jonka kanssa mä käyn niin kuin pari kertaa vuodessa keväällä ja syksyllä alennusmyyntiaikaan niin ostamassa jotakin uutta. Miehelle tämä on helppo homma, koska ikään kuin muutamalla hyvällä puvulla ja sitten muutamalla 10 kravatilla ja siisteillä paidoilla, niin aina saa semmoisia yhdistelmiä, että ne näyttää niin kuin uusilta ja erilaisilta. Ja niittenhän ei pidä näyttää niin kuin semmoisilta, että wow, vaan semmoisilta ikään kuin huomaamattoman tyylikkäiltä. Mutta mä mietin aika tarkkaan sillä tavalla, että okei, on arkipäivä, että silloin pannaan vähän arkisemmin. Sitten jos on joku juhlapäivä, sitten pannaan ihan ykköspuku ja näyttävämpi kravatti ja niin edespäin. Mutta itse mä päätän. Okei. Entä sitten, että saako sä itse muotoilla niinku lauseet vai lueksä ne jostain niinku taululta, mitä sun pitää sanoa? Siis hommahan menee sillä tavalla, että meillä on, että sanotaan nyt, että siellä on semmoisia uutissähkeitä, jotka on semmoisia lyhyitä uutisen kertovia tekstejä, ja sitten on semmoisia niin kuin juontoja, jotka menee semmoiseen johonkin raporttiin, että sitten on toimittaja käynyt paikan päällä ja niin edespäin. Niin useimmiten mulle kirjoitetaan semmoinen ehdotus, tai sitten mä pengon jostain ne tiedot ja kirjoitan sen uutissähkeen itse. Joskus esimerkiksi se ehdotus, se valmis ehdotus voi olla niin hyvä ja niin kuin siihen kokonaisuuteen silleen sopiva, että mä en sitä paljonkaan muuta. Mutta kyllä mä niitä kirjoitan niin kuin omaan suuhun, omaan tyyliini sopiviksi ja siihen kokonaisuuteen sopiviksi. Mutta se on semmoista tiimityötä, että en mä nyt niin kuin ihan niin kuin vapaasti päätä sitä, että kyllä siinä ikään kuin on aina uutispäällikkö tai tuottaja, jonka kanssa niin kuin katsotaan ne sisällöt, että ne on kohdallaan. Mutta tietyissä rajoissa vapaasti. Ja sitten kun tapahtuu aika paljon kaikkea maailmalla, ja te kaikki aiheita pystyy ottaa samaan, niin miten te valikoitte ne niin kuin aiheet? No se onkin semmoinen tosi monimutkainen palapeli, että tietysti niin kuin, jos sulla on 25 minuutin uutislähetys, niin se on toisaalta se on myös televisio-ohjelma. Eli siihen ei voi vaan niin kuin peräjälkeen laittaa ikään kuin, tuossa on tärkein asia, tuossa on seuraavaksi tärkeä asia ja niin edespäin. Että siinä sen täytyy muodostaa jonkinmoinen semmoinen kiinnostava kokonaisuus. Mutta että tietenkin se on se semmoinen tärkeys, että joka rakentuu siitä, että kuinka lähellä tämä asia on, kuinka moneen ihmiseen se vaikuttaa, että just hyviä esimerkkejä on niin kuin onnettomuudet, että jos Helsingissä 10 ihmistä kuolee, niin se on tosi iso uutinen. Mutta jos Intiassa 10 ihmistä kuolee jossain onnettomuudessa, niin se on pieni sähkö, koska se ikään kuin se välimatka, se kulttuurinen etäisyys on niin pitkä, että se on semmoinen erittäin monen asian puntarointia. Ja sitten vielä tosiaankin se, että jotta ihmiset viitsis katsoa niitä lähetyksiä, niin siinä täytyy olla myös jotakin, ei nyt viihdyttävää, mutta semmoista niin kuin elämyksellistä kiintoisaa asiaa. Ja samanaikaisesti pitää luoda, niin kuin, että joo, politiikassa, taloudessa, ulkomailla, kulttuurissa on tapahtunut tämmöisiä asioita. Että luoda semmoinen niin kuin jonkinlainen kokonaiskatsaus. Ja sitten tietysti se, että kun on se hiljainen päivä, niin samalla viestitään, kerrotaan sitä, että olkaa rauhassa, ei ole mitään hirveätä tapahtunut. Entä kun sä oot ollut aika pitkään uutisalalla ja tälleen, niin onko sulla jäänyt joku sellainen uutinen paljon mieleen, mitä se niinku ja minkä takia? On mulle jäänyt, moni uutinen on jäänyt mieleen. Siis totta kai niin kuin joka viikko on joku niin kuin tosi iso ja ikävä asia, mutta kyllä mulle on jäänyt aikanaan Estonian, eli Tallinnan tai Viron ja Ruotsin välillä silloin liikennöinyt matkustajalautta upposi, ja mä olin silloin pomona silloin, se oli ensimmäinen semmoinen niin kuin suurkatastrofi mulle. Sitten aikanaan tsunami, kouluammuskelut Suomessa, tämmöiset asiat. Sen huomaa, että sen kaltaiset uutiset, joihinka sitten
jotka tulee sillä tavalla niin kuin lähelle, että sä voit niin kuin miettiä, että hetkinen, että minä olisin voinut todellakin olla tuossa, tai että mun lapseni olisivat voineet olla tuossa mukana. Että tietysti niin kuin siihen toimittajan rooliin kuuluu semmoinen niin kuin tietty ammatillisen etäisyyden ottaminen, mutta joskus ne menee kyllä luikertelee sinne sen suojaharniskan alle. Kiitos haastattelusta. Kiitos.